今日は11月の24日金曜日。今日はちょっと短い時間でこれやりたいなと思います。結構時間が経って改めてこの記事見たときに当時その動画があったのを、改めて見てみたら結構ヒントというか重要なことを言ってるなと思いまして、改めてこれやりたいと思います。入り口は弁財天さんのブログで、内容としてはフィンランドの原発の作業員か技術者かのアルト・ラウリさんの福島原発の事故のメカニズムを解説した動画をつなげて再配布 OK ですというか、バンバン再配布してくださいっていう昔の映像が1000回再生ぐらいで、多分見てる人いないと思う。見てる人というか改めてこれ見る必要があるかなと思ってやります。はい。では、弁財天ゴフマン、専門家を信じるのではなく自分自身で考えて判断せよ。これにつながる形で、エボラ出血熱とかの記事もあるんで、あとルワンダ大虐殺とか一応用意してあるんですけど、とりあえずこれやりたいなと思います。弁財天ゴフマン、専門家を信じるのではなく自分自身で考えて判断せよと。考える題材としては、人の言葉というか生きた発言みたいなのは結構重要かなと自分は思っています。はい。アルト・ラウリ氏の理論アップデート2、あまりにもぶっ飛んでいて面白すぎ、ぶっ飛んでるというか真相に触れているので、一般化されたニュース、大衆向けのニュース、雑誌、新聞、そういうものはあまり信用ならないなっていうのがここで再発見できるかなと思います。再確認ですね。ここで記事としてはもうこれだけなんですよね。1番から動画としてはこれですね。アセオリオブ福島イングリッシュサブタイトルズターンオン CC ってわかんないな。いいや。はい。1番から9番。これがずっと続く感じで記事を和訳したもんなんですけども、読んでみますね。1、アレバ社から輸入した燃料は最初1年は何の問題もなかった。2010年から2011年に原子炉を改造して燃料交換時に開けてみると今までの3倍の残熱と蒸気を出すことが分かった。つまり燃料の質が変わったっていうことですね。はい。2番、そこでそれらを原子炉から外に頻繁に逃がすようになったと。そうしたところ日本上空のイオン、電離化が非常に高くなった。3番、この状態を警戒した NATO と IEA 国際エネルギー機関は窒素層が爆発しないようにケムトレールでイオン化を下げようとした。4番、しかしケムトレールは役に立たなかった。5番、ロシアと中国の情報によれば次はハープで抑えようと1000メガワット、ものすごい電力量ですよね。電力か。1000メガワットの施設を使って巨大なエネルギーで2日半の間大気のイオン化を下げようとした。6番、しかし彼らはイオン化した雲が大地を貫く鉄釘のように
エネルギーを増幅させることを知らなかった。7番、エネルギーは岩盤まで届き、圧電水晶の層、ピエゾアクティブクォーツクリスタルを共振させ、地盤を不安定化させた。8番、そして日本列島下のプレートが移動し始めた。プレート境界のエネルギー解放が地震や津波を起こした。9番、地震で福島原発は停電となり、残熱を海水で冷却できなくなって水素爆発を起こしたと。トランスクリプトの和訳見つけたと。この辺はもう動画の方で出てくるんでいいかなと思います。この話は強烈。なぜならフィルター付きベントを装備しなければ風化の住民はこの即死した鳥と同じ目に遭うからだ。ハープはともかく。このハープもかなり前に記事上げたんですけど、それにつながる形で見方が変わるかなと思います。ハープ、蓋を開けた電子レンジ、送信機、ケムトレールでイオン化を抑える話はオランダの環境アセスメント局の報告と一致。原発の放射能が原因でイオン化した大気を日本の原発企業団体や原発企業グループっていうのか、原発村がケムトレールで締めようとしているのだという記事に続いてスクリプトがずっと続きますと。和訳はないと。なんで動画の方でつなげてみたいなと思います。でこのアルトラウリさんの YouTube の動画がまだいっぱいあるんで、適宜上げていきたいなと思います。日本語訳を見れるようにしてですね。はい。じゃあ動画見てみたいと思います。10分ぐらいですね。12分。答え合わせみたいになってますが、そこにはハープがニコラ・テスラの発明みたいな言ってたり、福島原発がスーパーフェニックスっていうフランスのアーレバのっていうキーワード出てきますね。はい。じゃあこちらは一旦切ります。Eli Arto Lauri, sulla on tällainen yksi mahdollinen teoria, että miten tämä Fukushiman ydinvoimala-onnettomuus on saanut alkunsa. Haluaisitko kertoa sen? Joo, siinä on semmoinen systeemi, että 2008 niin ydinvoimateollisuuden tämä uraanituotanto muuttui energianegatiiviseksi. Ja 2007 4 kuukauden välein tämä Venäjän Putin ilmoitti 3 kertaa, että Venäjä lakkaa tuottamasta uraania maailmalle, koska se on energianegatiivisesti kannattamatonta. Ja 2008 lopussa kävi niin, että Putin löi hanat tukkoon ja se poisti 70% maailman uraanituotantossa kerralla. Ja Euroopassa ei ymmärretty sitä, että Putin on puhunut niin vakavissa tätä systeemiä, ja siitä tuli semmoinen systeemi, että nämä uraanin käyttäjät oli vain ihmiset, mistä tehdään uraania. Areva ilmoitti, että heillä on räjähtäneet Sellafieri ja Super Phoenix ja Japanin syöttöreaktorit jäljitä valtavat määrät tätä START-sopimuksessa ylijäänyttä uraanipolttoainetta. Siinä oli vaan sellainen vika, että siinä oli 3,5% tätä uraani-235 ja 6% plutoniumia.
Hengenvaarallinen aine. Mutta tämä atomianne sanoi, että ei mitään, että kyllä se käy ja hyväksytettiin se IAL ja sitten vietiin valtava laivanlastillinen Japaniin sitä polttoainetta ja kaikki meni hyvin ensimmäinen vuoden, mutta 2009 ladattiin koneisiin 2010-2011 tultaessa näitä ruvettiin ajamaan revisioihin näitä polttoaineella ladatuja reaktoreita. Ja siinä vaiheessa, kun niitä ruvettiin aukaisemaan niitä reaktoreita, niin huomattiin, että se tuli kolminkertainen määrä sitä jälkilämpöä, höyryä, valtavat määrät energiaa sieltä. Ja se ei mahtunut niihin alkuperäisiin driver- ja wetwell-tiloihin, missä se pitäisi normaalisti kuolentumaan. Ja sieltä ruvettiin ajamaan reaktoreita auki ja se puhallitti suoraan ilmaa. Ja siitä tuli sitten semmoinen reaktio, että näitä voimaloita ruvettiin aukaisemaan, revisio eteni, niin aina nousi Japanin yläpuolella oleva tämä ionisaatiotaso ylöspäin. Sitten tämä NATO ja IAEA, mikä kontrolloi tätä yläilmakehän ionisaatiota, niin sinne tuli hälytys, että Japanin päällä säteilytaso nousi valtavan paljon. Ja sen jälkeen ruvettiin vetämään chemtraderilla kauhean määrä sitä uraanipaskaa sinne alas, ettei se säteilytaso nousi ihan räjähtämispisteestä, ettei typpikehä räjähdä palaamaan. Se ei riittänyt. Siinä vaiheessa, kun huomattiin, että se ei riittänyt, sitä ajettiin 2,5 päivää sen jälkeen ennen Fukushimaa, niin ajettiin kiinalaisten ja venäläisten tietojen mukaan ajettiin Harpilla sinne. 1000 megawatin koneella ajettiin yläilmakehään valtavat määrät energiaa, mutta ne pöllö ei tajunnutkaan sitä, että sieltä ydinvoimalasta tuleva se ionisaatiopilvi, niin se toimii niin kuin rautanaulana maadottaen kaiken se energia maaperään. Ja sieltä se meni sinne kallioperähän, se energia, kun se oli muutaman päivän mennyt, sitä oli 2,5 päivän mennyt, niin sitten tämä maaperässä olevana kvartsikiteet, niin ne on piazzoaktiivisia. Ne rupeavat värähtelemään. Ja kun se rupeaa värähtelemään se kallioperä, niin silloin se muutui epävakaksi. Eli se tektoninen sauma, mikä on siellä Japanin alla, niin alkoi liikkua. Ja siitä sitten tapahtui semmoinen systeemi, että se tektoninen sauma laukesi ja se synnytti sen hyökyaallon. Hyökyaalto tuli Fukushiman rantahan, katkasi sähkölinjat ja sitten se teki sen homma, että se esti myöskin tämän reaktorista tulevan jälkilämmön, oli revisiossa silloin. Se sanottiinkin suoraan. Niin se jälkilämmön pumppamisen merehen ja ne jouduvat ajamaan sitä suoraan eetteriin entistä enemmän. Sitten tuli semmoinen ilmiö, että kun kuumaa höyryä ruvettiin ajamaan ulospäin, niin se alkoi niin hengittämään. Ja se otti happea sinne sisälle ja kun siinä tuli happia, niin tuli vetypalo. Ja ensin sieltä räjähti reaktori numero 1. Sitten kului vuorokauden pari verran, mitä siis sit meni sitä aikaa, ja sitten räjähti tämä reaktori numero 3. Joo. Tässä vaiheessa tapahtui sitten semmoinen ilmiö, että kun se kallioperä oli tektonisesti niin aktiivinen jo, ja sieltä tuli kolauksia, kun ne atomivoimalat räjähti. Sehän oli 0,5 kilometrin patsas, mikä sieltä 300 läksi. No, se antoi kauhea sykli sinne alakertaan, ja kun tuli lisää voimaa, niin siellä tapahtui sitten semmoinen ilmiö, että siellä Japanin 2 kilometrin syvyydessä on tätä metaanikaasuklatraattia, mikä jäämuodossa oleva metaania. Ja se perustuu siihen painetasapainoon. Se on hyvin herkkä tasapaino. Se on 2 asteen lämpötila, missä se juuri pysyy kasassa. Tuli isku sinne ja siellä on ne reaktorin alla, kato, kun ne neutronivuot oli vuosikymmeniä mennyt, niin se on porannut, säteilyerosoinut valtavan kauheat tunnelit sinne. Joka reaktori alla on sellainen putki suora sinne. Niin. No sinne putkehen tapahtui sitten sillä lailla, että se 4. alla oleva metaniklatraatti jää, niin se muuttui 160, siis tämä on Nils Axel Mörnerin niin esittämä oppi, minkä mukaan mä tässä nyt etenin tässä hommassa, niin se muuttuu se metaniklatraatti 168 kertaa tilavammaksi. Räjähtää ihan hetkessä. Ja se tulee aivan kosmisella nopeudella siihen säteilyerosion räjäyttämähän putkehen, löi sen 4. mikä oli pysäksissä, missä ei ollut uraania, missä. Kaikki ihmetteli, miksi se räjähtyi. Sen kuvia ei näytetty ikään koskaan missä, eikä kerrottu, mitä se tapahtui. Ja mä olen nähnyt kuvaa, missä 14 metrin paksu se betoniseinämä on räjähtänyt. Sieltä on niin suora tullut leka sieltä maasisältä. Se metaniklatraatti tuli kosmisella nopeudella, löi semmoinen niin tikin liäki, semmoinen sinisen kilometrin korkuisen liäki sieltä suoraan sieltä reaktorin läpi. Ja siinä tapahtui sitten sillä lailla, että 15 minuuttia se löi semmoinen 0,5 kilometrin levyssä sen väylä sieltä läpi. Noiden voimaloiden alle, kato suoraan joka ainuvan päälle. Ja kakkosreaktori, mikä oli sitten seuraavana vuorossa, niin 15 minuuttia tästä, kun se 3 lensi ilmaa, niin sitten se löi vaurioita siihen kakkosreaktoriin. Ja sitten räjähti kakkosreaktorikin päälle. Ja se koko ketju meni niin kuin tällä systeemillä. Ja nyt on semmoinen systeemi, että joka ainoa maapallolla, missä ollaan esimerkiksi niin Olkiluodossa, niin siellä on joka puolella on noin 600 metrin syvyydessä, niin alkaa tämä epävakaa metaniklatraatti, ja se on noin kilometripaksuinen aine siellä.
Ja Saksa, mikä tajusi tämä homma ensimmäisenä, niin annoi heti paniikkihälytyksen, heilo sammumattomat reaktorit, heti 9 reaktoria alas. Katsotaan, että saadaanko niitä enää sammumaan, kokeili sitä. Ja ne tajusivat sitä systeemiä, että niitä ei missään tapauksessa enää voida käyttää. Ei mitään. Siellä on se metaniklatraatti holvannut se systeemi. Se alkaa räjähtelemään ne reaktorit. Joo. Sitten sieltä on mennyt. Siellä on mennyt Amerikassa 10 reaktoria, Kanadassa, sieltä on mennyt Ranskassa tällä hetkellä kuulemma savuttaa 2 reaktoria. Nyt on joka puolella maailma tämä sama ongelman kanssa. Mulla on sellainen kysymys, että kertoisit sä, että mikä on HAARP? HAARP on käytännössä mikroaaltouuni, mikä lähettää niin kuin mikroaaltotaajuuksia. Tämä oli se nyt alte 3 MHz, semmoista samaa mitä meidän mikroaaltouunissa on, kato. HAARPin perusidea on aika yksinkertainen, eli se on niin kuin mikroaaltouuni aukasto ovi seljällä, se ajetaan kaikki eetteriin. Se on semmoinen antennijärjestelmä, se on 3 kilometriä kertaa 3 kilometriä kokoinen semmoinen antennijärjestelmä, missä saadaan semmoisia erilaisia keilasuuntimia aikaiseksi. Okei, ja mistä sitä niin kuin ohjaillaan? Se on suoraan siis lähin on Norjassa, NATO-alaisuudessa. Niitä on Jenkeissä, niitä on pari kappaletta ja sitten on Venäjällä on 2-3 kappaletta. Niitä on niin maailmassa, Saksassa muistaakseni on 1, niitä on pisin pitki siellä. Ja HAARPin tarkoitus on yksinkertaisesti semmoinen systeemi, että sillä saadaan esimerkiksi, jos meillä on ydinvoimalasta tulee säteilyonissa pilvi ja se uhkaa jonkun kaupunkin päälle mennä, niin siitä HAARPilla voidaan kuumentaa se yläilmakehän 10 kilometrin korkeuden 1200-1500, jolloin se hajotetaan se ionisaatioplasma. Ahaa. Ja siellä pystytään myöskin ohjaamaan sitten näitä ionisaatiopilviä, että mihin ne menee, kun ne uhkailee suurempia kaupunkeja. Joo. Ja sitten HAARPilla pystytään myöskin tekemään tarvittaessa keinotekoisia sateita. Joo. Sillä voidaan nytkin esimerkiksi Fukushiman aikana, niin sanoit, että siellä oli 2-3 päivää satoi koko ajan, kun HAARP teki keinotekoista sadetta, katsot, se puhdistaa se ilmakehä, se ionisaatio alaspäin. Joo. Ja sitten kontrolloidaan näitä suihkuvirtauksia ja kaikki tämmöisiä systeemeitä, eli siihen liittyy. Mutta HAARPin tehtävä on juuri nimenomaan se ikään kuin manualisoida sitä, mitä chemtrailauksella. Se on vahvistaa chemtrailauksen toimintaa. Joo, mutta mikä se käytännössä, minkälainen laite se on? Onko se niinku... Se on radiolähetin siis. Se on radiolähetin. Ja onko se jossain tuolla ylhäällä niinku kertaa, onko se vähän niin kuin satelliitti? Ei, se on maanperässä. Eli esimerkiksi Alaskahan tehtiin, amerikkalaiset tekivät siellä valtavan kauhi tämmöinen kaasukenttä, mikä koko se kaasukentän kaikki energiat niin valjastetaan muistaakseni 1000 megawatin HAARPin käyttämiseen. Ahaa, eli se vaatii hirvittävän kauheat energiamäärät ja noin yleensäkin semmoisia, siis aivan järjettömän kauheita lähettymiä. Tämä tuli, puhutaan semmoisesta käsitteestä kuin venäläinen tikka, kun ne ensimmäisen kerran tuossa Virorannikossa rupesivat tekemään näitä systeemejä. Mä olen nähnyt niin sitä, se oli Jimissä, kun näytettiin, kun selitettiin sitä, että ensimmäisen kerran ruvettiin näitä säämanipuloituja näitä tekemään. Eli se on puhdas sotalaite. Just. Ja kuka tämän laitteen on niinku kehittänyt? Sitä on sanottu, että se perustuu jo aikana, Tesla on kehitellyt näitä ensimmäisiä alkeita siihen systeemiin. Aivan. Keinotekoinen, ukkonenhallinta. Sanoitte, että nyt esimerkiksi amerikkalaiset manipuloi sillä esimerkiksi pystytään pyörämyrskyn suuntimia muuttamaan. Ja sanoitte, että esimerkiksi tämä mikä hyökkäsi tänne amerikkalaiseen pyörämyrskyn, että se oli niin kuin ikään kuin venäläiset, kiinalaiset olisivat hyökännyt sääaseella Amerikan kimppuun. Ja Amerikka teki omia HAARPia torjuaksesta tätä systeemiä. Ja nythän puhutaan, että Suomeenkin ollaan jo HAARP-hommamassa tuonne johonkin Kilpisjärvellä. Ahaa, eli HAARP ei ole siis, se ei ole niinku yksi niinku laite vielä olemassa, vaan yksi kappale, vaan niinku eri mailla on oma tällainen HAARP-järjestelmä. Se on ase, se on nimenomaan semmoinen ase, mistä suunnitellaan sitä, että ikään kuin korvaa jossain vaiheessa ydinpommia, eli ase, mitä voidaan käyttää, vaikka ei ole sotatilaakaan. Aivan. Jenkit esimerkiksi tällä hetkellä ne ryöstää naapurimaita se HAARPilla esimerkiksi sateetittelyssä. Just. Ja pystyykö tällä HAARPilla, niin pystyykö sillä aiheuttamaan esimerkiksi maanjäristyksiä? Joo, siis tämä on niinku ihan, siis just niin kuin sanoisin, Fukushimassa tapahtui juuri tämä oleellinen, että HAARPilla tehtiin se maanjäristys. Ja se on kiinalaiset ja venäläiset sanovat, että he mittasivat 2,5 vuorokautta ennen kuin sieltä alkoi liikkumaan niistä HAARP-pommitusta. Ja sitä on täällä netissä paljon sanottu, että Jenkki hyökkäsivät niin silmittömästi suoraan Japanin vasta sen takia, että Japani ei suostunut johonkin valuuttajärjestelmähän mukaan. Aivan. Mutta tämä juuri nimenomaan, mikä siinä on, mikä tässä mun jutussa on niin se pointti, niin on juuri se nimenomaan, että HAARPia käytettiin käskystä torjuaksesi sitä kohonnutta säteilyonisaatiota. Aivan. Elikkä huomakkaa tosta, eli siinä on juuri tämmöinen tulkintaero, ja pojat ei niin tajunnut tätä systeemiä, eli kokonaisuudessa esimerkiksi tämä
ilmakehän muuttuminen rautanaoloksi säteionisaatiosta, se muuttuu semmoiseksi, että niin se on pari henkäys semmoista ilmaa, niin sä kuolet siihen. Se polttaa sut keuhkot. Mä olen ollut Olkiluodossa näkemässä, kun satapäiset lintuparvet tulevat ydinvoimalan päälle ja vetävät siihen poistosavupipun päälle ja puttava savuavina koppuroina siihen pihalle. Joo. Vartijat tulee noukkimaan pois, alkaa koskea, ne on radioaktiivisia. Aivan. Eli Selvä. Se on näin konkreettinen. Joo. Okei, no kiitoksia. Joo. Elikkä me ollaan nyt Olkiluodon saarella, Eurajoella. Tässä näkyy noin Olkiluodon ydinvoimalat. Siinä on 1 ja 2. Meillä on täällä haastattelussa ydinvoima-aktivisti Arto Lauri. Jos mä oon ymmärtänyt oikein, sä oot ollut ilmeisesti joskus ydinvoima-alalla töissä. Kerrotko hieman työtaustastasi? Joo, mä olin 30 vuotta, että mä menin siinä 77. Siinä vaiheessa, kun noita vielä rakennettiin. Ja mulla oli semmoinen systeemi, että mä olin niin sähköasentajaksi, mä tulin sinne töihin. Ja sitten meitä ruvettiin perehdyttämään ja kouluttamaan siihen systeemiin. Ja mä olin esimerkiksi Ase-Atomin niin laitosperehdyttämiskoulutuksessa yli vuoden. Ja niin sitten TVO opetti meitä kaikennäköisiä näitä systeemeitä. Mä olin sähköpuolelta oli niin tässä relekoistosysteemissä, eli mä hallitsen kaikki nämä 1000 tai sanotaan nyt 100 relejärjestelmät, turvajärjestelmät sekä Olkiluoto 1 että Olkiluoto 2. Ja sieltä niin mä olin siinä hommassa niin 10 vuotta ja sieltä mä siirryin tähän kulunvalvontajärjestelmään. Mä olin siellä ollut, meitä oli aina 3 kaveria melkein 1000, kun siihen systeemiin ajettiin sisälle. Selvä. Miten susta tuli ydinvoimaa vastustava kansalaisaktivisti? No juu, se on semmoinen, että se oli yksi semmoinen kaveri, se oli 35 vuorikäinen kaveri, kun oli kova atomivoiman kannattaja siihen aikaan. Ja hän tuli yhtäkkiä sanomaan mulle, että niin me tavataan nyt viimeisten kerran. Ja hän sitten sanoi, että hän oli vuoden aikana saanut 3 kertaa perätysten leukemia. Ja nyt näyttää, että nyt lähtee henki. Ja mä olen menettänyt näitä työntekijöitä, siis niitä menee sillä näitä työkavereita, systemaattisesti ennen eläkeikää, niin niitä menee ihan siis kymmenittäin jatkuvasti. Eli mä olen satoja työkavereita menettänyt tästä ja se on niin kuin, nämä kaikkinensa, niin ne on aukaissut mun silmät tässä systeemissä. Mä olen ikään kuin oppinut tähän systeemiin. Aivan. Kuuluuko sun mielestä ydinvoima menneisyyteen? Mitkä on niin kuin ydinvoiman riskit? Ydinvoima on ehdottomasti menneisyyttä, se kuuluu siihen 40-luvun sotatekniikkaan. Se on ihan puhdasta sotatekniikkaa. Siinä on niin minkäännäköistä positiivista systeemiä. Ase-Atomi on meille silloin opetettu, että ydinvoimateollisuus on alue, missä koko energiatase ei ole koskaan ollut positiivinen. Ja 2008 eteenpäin se oli jo 5 kertaa energianegatiivinen. Aivan. Ja riskeistä mä nyt sanoisin, että esimerkiksi tämä ydinjäte on semmoinen, että jokainen tuotettu ydinvoimainen kilowattitunti niin kasautuu meidän biodiversiteettiin ja muuttaa kriittiseksi massaksi koko ajan tätä ympäristöä, missä me ollaan. Se tulee tappamaan 100% varmasti käyttäjänsä. Einstein jo sanoi tämä ihan yksilöllisesti. Aivan. Oletko sä sun aktivistiuralla kohdannut sensuuria? Tai miten Suomessa suhtaudutaan ydinvoiman vastaiseen kritiikkiin? Siis eihän tässä ala mitään muuta olekaan kuin sensuuria. Eli heti kun mä aloitin tätä systeemiä, niin mulle lähtiin sisäministeriön puhelinluettelon kokoinen kirjoitus, että kaikki mitä sä näet, mitä sä kuulet, mitä sä saat selville, niin kaikki on salasta materiaa, mistä sä saa koskaan puhua, kenelläkään sä saa sanoa yhtikäs mitään. Siis, ja huomasi, se oli suoraan alistettu sisäministeriölle, supon alaisuudessa systeemissä. Joo, eli ilmeisesti, onko sulla jotain muita esimerkkejä? Niitä sä haluaisit kertoa tällaisesta sensuurista tai? Joo, siis sanotaan, että mähän olin Suomen bannatuin ihminen, että kun mä olen näistä esimerkiksi netissä julkaissut, niin siellä on siis 100 määrin foorumissa. Mulla on koko aika tusinan verran erikoispoliisia. No, Vuojoella toimii erikoispoliisiryhmä, tämä Supon karhuryhmä, minkä ainoa tehtävä on käytännössä bannata mun ulos kaikista mahdollisista mahdottomista paikoista, lehdestä, TV:stä, joka puolelta. Yksi hyvä esimerkki, tuo kaverit otti silloin ensimmäisen kerran, kun laitos starttasi semmoinen beta-sotukuva, missä näkyy mustavalkoisessa kuvassa, kato semmoinen
miten se vuota sitä neutronivuota se systeemi. Kaverit pistettiin rivihin 12 kaveria ja sanoivat, että jos yksikin kuvaa, niin se on aina automaattisesti supolle ja tuomiot päälle. Ja irtisanota ja niin edelleen. Tämä oli ensimmäinen, ja tämä tapahtui jo 78 siellä ihan syksyn korvaan. Tänäkään päivänä sitä ytimekäs, missä pojan julkaisivat sen kuvan, niin sitä ei kuulemma saa mistään. Se sensuroitiin kautta. Se on Turun yliopistosta, se on siis Turun, Helsinki, kaikki Tampere, kaikki käytetty läpi. Sitä ei löydy mistään. Mä olen sen nähnyt vaan sen kuvan. Ja se on ytimekäs, mikä julkaisi ihan viralliset. Ja kuvittele, kato, nyt on sitten aika 78 ja edelleenkin sitä saa mistään. Joo. Mitä mieltä sä oot Suomen säteilyturvakeskuksesta eli STUKista? Antaako sun mielestä STUK niin kuin meille suomalaisille asianmukaista tietoa ydinvoimahaitoista sekä vaaroista? Just joo, Lahtari Laaksonenhan on yksi pahimpia petoja, mitä Suomen maaperä tällä hetkellä irti on. Eli mikä materiaali, mitä ydinvoimateollisuus ei antaa julkisuuteen. Mä oppisin se jo TVOssa. TVO valehtelee siis jo periaatteestakin. Jos se kysyy, että minkä värisiä laitoksia, niin sitäkään ei voi rehellisesti sanoa. Eli siinä on aina se periaate, että koko ajan annetaan väärää tietoa ja ihmisille ei saa missään tapauksessa muodostua minkäännäköistä käsitystä, mitä täällä tapahtuu. Aivan. No siirrytään puhumaan tuosta Fukushiman ydinonnettomuudessa. Eli mä oon itse lukenut jostain lähteistä, että kyse on niinku ihmiskunnan pahimmasta ydinkatastrofista koskaan, ja nyt puhutaan niinku jopa 1000 kertaa pahimmasta onnettomuudesta kuin Tšernobyl. Pitääkö nämä väitteet sun mielestä paikkaansa? Joo, se on aika hyvä kuvaava juttu. Sä sanoisit, että mä olen nimittäin lukenut semmoinen kaveri, mikä mittasi Japanista tuoruista autoitteen ilmasuodattimista näitä todennäköisyyksiä, kuinka paljon siellä on radioaktiivista ainetta ilmassa. Ja hän sanoi, se oli semmoinen Japanissa asuva kaveri, ja hän ilmoitti sitä, että niin heidän mittausten mukaan puhutaan 300 kertaa Tšernobylia suuremmasta tuhosta. Ja sanoi, että se on hyvin alakanttis mitattu, ja mä laskin juuri sitä 300-1000 kertaa suurin piirtein. Eli aivan omassa luokkaisessa puhutaan. Joo. Tietyt yksityishenkilöt on mitannut tämän onnettomuuden jälkeen täällä Suomessa jopa 350-kertaisia säteilyarvoja. Miten niin tämä Fukushima-onnettomuus vaikuttaa meihin, jotka asutaan Suomessa? Yltääkö se säteily tänne asti? Kyllä mä olen kuullut, siis mulla ei henkilökohtaisesti ole kovinkaan paljon tietoja, että hyvin kuvaava asia, että esimerkiksi niin Vesalta mä olen kuullut niin täältä Loviisasta päin ja sitten täältä niin Pori-alueelta mä olen kuullut, niin se nousi selvästi se käyrä, mutta siellä on tämmöisiä, mitä mä olen niin kuullut, niin 150% nousuprosentteja, eli se nousi niin selvästi siinä ylöspäin, mutta ei se noussut semmoisessa suhteessa kuin Tšernobyl, juuri sen takia, kun se pyöri koko maapallon ympäri. Aivan. Mutta se on, jos ajatellaan, niin ajatellaan että tavallaan, että niin Suomen siis maapallon puhtaammassa paikassa nousu on 50%, niin sen tietää, että se on siellä Fukushiman puolella siellä, niin se on aivan hirveä nousuprosentti. Aivan. STUK on ilmoittanut, että säteilypitoisuudet Suomessa ja muualla Euroopassa on niin pieniä, ettei ne ole edellyttänyt mitään suojelutoimenpiteitä. Onko sun mielestä asia näin? Tšernobylissä teki semmoinen venäläinen tutkija tästä siis tutkimuksia, ja hän määritteli tämä asia niin, että yksi ainoa plutoniumatomi sisään elimistöön vedettynä tappaa kantajansa. Ainoa kriteeri oli vaan se, että koska se tappaa, eli hiukan sitä aikamääristä. Niin sen ymmärtää, että nyt kato, kun siellä palavat reaktorit, siellä on todennäköisesti, niin kuin puhutaan, siis siellä on 4 kappaletta 100 tonnin siis sisältäneet uranilastit purettu, poltettu ilmakehää. Aivan. Tšernobylissä oli 800 kiloa. Joo. Miten, olisiko sun mielestä näiden virallisten tahojen pitänyt toimia jotenkin eri tavalla tämän Fukushima-tilanteen jälkeen, kun ne on toiminut? Olisiko meitä niinku pitänyt varoittaa tai onko se niinku kyse siitä, ettei meissä haluta lietsoa sit paniikkia? Ei, kyllä tässä on niin ihan suora, että kuinka paljon siis STUKi saa lahjusrahaa ja sen mukaan toimitaan. Eli siinä on ihan kylmästi tämmöinen systeemi, että niin ihmisillä on, siis Japanissa olisi tarvitse heti tehdä tämä laajamittainen tämä evakuointi. Se olisi todennäköisesti koko saaren tarvitse evakuoida. Sitten olisi tarvitse nämä ruokastandardit, kato, nehän nostettiin heti Suomessakin 20 kertaa sitten arvoa. Amerikassa nostettiin tuhansissa kerroissa. Siis siinä on tehty kaikki mahdolliset ja mahdottomat virheet, mutta ne tekee sen tahallas, eli siinä on tarkoitus taas ajaa jotakin semmoista systeemiä, että jos ne muutama miljoona ihmistä. Tuossa on laskettu, että
Tsernobylissä on kuollut tällä hetkellä 1 miljoona ihmistä ja sanotaan, että jos tämä on 300 kertaa suurempi, 1000 kertaa suurempi, niin me voidaan laskea, että tässä menetetään Euroopan kokoinen väestömäärä tämä Fukushiman. Ja niistä olisi varmaan voitu iso osa välttääkin sillä, että olisi jotakin tehty, jotakin konkreettista siihen systeemiin. Aivan. Viimeisenä kysymyksenä mä haluaisin kysyä, että onko Suomessa sit meillä niinku säteilyvaara tällä hetkellä? Ja miten, niinku, jos näin on, niin miten tavallinen ihminen voi minimoida tämän säteilyn niinku haittavaikutusta? Se on semmoinen systeemi, että tässä ei ole oikeastaan mitään muuta tehtävissä kuin se ydinvoima Saksan mallin mukaisesti mentävä. Eli koko maailman globaali ydinteollisuus on ajettava alas. Mä olen kuullut juttua, Ranskassa palaa tällä hetkellä useita reaktoreita, Jenkissä palaa 10 reaktoria, Japanissa on 36 kappaletta paskana. Niitä paukkuu niin papattia joka puolella maailmaa. Me ei ole niin missään mistä tämä johtuu sitten, että niitä on niin alkanut räjähtämään? Tai... Joo, siis kävi sillä lailla, että 2008 niin Venäjä sanoi, että he lopettavat tämän energianegatiiviseksi tulleen uraanin tuotannon kokonaan. Eli 70% maailman uraaneista tuli Venäjän kautta ja Venäjä lopetti koko tuotannonsa hetkessä. Ne varoittivat 3 kertaa perätystä sitä, 3-4 kuukauden välein. Euroopassa ei uskottu sitä systeemiä, Venäjällä oli hanat tukkoon. Sitten kysyttiin, että mistä nyt tehdään uraanipolttoainetta, kun mistään tulee. Areva sanoi, että heillä on täällä Sellafield ja Superphoenix ja näiden Japanin hyötyreaktoreiden, räjähtäneiden hyötyreaktoreiden polttoainetta, missä on 6% plutoniumia, lyödä sitä näihin vanhoihin reaktoriin. Japanihin vietiin maailman suurin lastillinen radioaktiivista plutoniumia. Tämä on niin START, aseiden purkusopimus, uraanijätettä ja plutoniumijätettä ja pistettiin reaktoriin. Ja nyt kun ne aukasti ne reaktori ensimmäisen revision aikana, yksikään reaktori ei pysähtynyt. Aivan. Se katastrofi lähti siitä liikkeelle ja sen takia tällä hetkellä joka puolella maailmaa, kun tästä on kulunut, siis 2009 siellä jossain niitä ruvettiin lataamaan niihin. Ja nyt kato, kun ne reaktori aukosta, niin sieltä on 3-kertainen määrä energiaa ja höyryä, mitä pitäisi. Kaikki tilat, mitkä on laskettu, alamitoitettu. Tämä atomianne erotettiin muuten juuri tämän takia. Eli atomianne, tämä Arevan pääjohtaja, annoi tämän plutoniumtuotteen markkinoille. Ja nyt mä kuulin juttua viikko sitten, niin Sellafieldissä sanoitte, että siellä on se, missä se Arevan MOX tehdään, niin se kierrätyssysteemi, niin sanoit, että se tehdas lähtyy alas, että kukaan ei osta enää uraanipolttoainetta heiltä. Ja se on juuri se yksi niistä pääsyistä, minkä takia tämä ongelma tuli, että se polttoaine oli täysin tilanteessa sopimaton, poltettiin täysin edesvastuuttomasti vanhoissa IAEA hyväksyi tämän järjestelmän. Aivan. Ja siinä on nyt sitten semmoinen juttu, että nyt sitten, niin kuin sanoisin, nämä Amerikassa, siellä on Kanadassa on räjähtänyt atomivoimalla, siellä on räjähtänyt. Ja sen takia USAssa joka puolella, ja siellä on koko ajan niin tietosulku päällä tämän takia, että näistä saa puhua yhtikäteen. Mä kuulin juuri nyt esimerkiksi juttua, että niin kuin, kato, tässähän räjähti 1,5 kuukautta sitten, niin oli niin sanottuja muuntajapaloja Ranskassa, ja sanotaan, että ne ydinvoimalla savuttaa edelleenkin. Siellä on kaikki reaktorit auki ja savutulos. Silloin näkee lausuntoja ja ne on juuri tämmöisiä, mistä niinku... Siis... Ilmeisesti tämän Fukushiman onnettomuuden myötä on sit niinku globaalisti herätty tähän, että meidän pitäisi niinku päästä ydinvoimasta eroon ja että se on vaarallista. Siis se on niin kuin Einstein jo silloin sanoi kuolinpotilas 50-luvun puolivälissä, niin hän sanoi suoraan, että ydinvoimateollisuudessa tulee tappamaan käyttäjänsä piste. Siinä ei ole mitään muuta vaihtoehtoa. Aivan. Eli nyt timeri on käynnistynyt silloin 50-luvulla ja nyt ruvetaan olemaan siinä mallissa, että siis ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin se on se Saksan malli. Siellä on nyt tehty jo Saksa, Itävalta, Norja, Tanska, Italia. Siellä on iso Irlanti, siellä on valtavat määrät tämmöisiä maita, mikä on alkanut tajuamaan tämä systeemi. Saksakin pisti paniikissa heti 9 reaktoria alas. Ja Saksa pisti juuri sen takia ne alas, kun se tajusi, että heillä reaktorissa on sitä sammumatonta polttoainetta. Tuolla Olkiluodon laitoksessa, ykkösessä ja kakkosessa, niin todennäköisesti 20% sitä sammumatonta MOX-polttoainetta. Se on täysin laitonta tavaraa, siinä on plutoniumia aivan liikaa, se on hengenvaarallinen laitos, mutta niistä ei puhuta mitään. Aivan. Ja se sammui vaan sattumat. Näillä molemmissa laitoksissa ne ongelmat. Ykkösessä on räjähtänyt laakereita, tehoja on 20 megawattia hukkaissa, siellä on tektonikka, silpoinut laitteita. Kakkoslaitoksessa generaattori täysin palannut. Se on ihan ja sanoo, että nyt yritetään pistää sitä vanhaa loppuun.
KPA-varasto, mikä on tuonut ihan vasemmalla tuommoinen pieni hylly. Siellä on perusremontti meneillä. Se on se, minkä ilmiannon silminnäkee raportissa. Ja siellä on 1 000 000 kiloa ydinvoimalla. Kato, Japanissahan räjähti 4 kappaletta tämmöisiä KPA:n kaltaisia tämmöisiä ydinjätevarastojakin. Eli siellä meni 4 reaktoria paskaksi ja 4 ydinjätevarastoa. Eli siellä savua 8 kappaletta niin laitokset jo tälläkin hetkellä. Joo, selvä. Kiitoksia tästä haastattelusta. Joo, ei mitään.